Nyt mä voisin testata kyllä. Mitenköhän mä sen muuten tekisin? Mitenköhän mä sen tekisin, kun tota... Vittu, kun täällä on tätäkin. Mun pitäis saa tää kattila täältä nyt käyttöön. Millä mä saisin tän kattilan täältä käyttöön? Mä tarvitsen ehdottomasti nyt kattila. Saatana, täällä on nyt vähän liikaa tätä. Mä lähden nyt testaamaan. Otetaan tosta tollanen. Ja sit otetaan toi tollanen. Sit otetaan täältä, saatana, tollanen. Ja nyt pitää etsiä se kattila. Noin, nytpä se tarkempi. Täytyy vähän yrittää suurimmat tuljutella täältä pois. Tässä on jäänyt jotain pieniä jääniä tänne, mutta silleen ei ole niin kuin mitään merkitystä tässä kohtaa. Ei ole vielä sitä tiskikonetta täällä käytössä. Olisi kiva, kun sen saisi. Olisi kiva, kun saisi sen käyttöön. Vierahan luontokeittiössä. No, se on ihan hyvä. Se on ihan riittävän puhdas. Ei sieltä mitään palkkoja tarvitse, saatana. Vittu. Vastustuskyky vaan lisääntyy. Nyt otetaan tohon sitä vettä. Vettä siihen. Raapastaas vähän tuota vodaa tohon. Noin. Nyt meillä on siinä aika paljon tätä vettä. Mennään katsomaan tänne ulko. Olosuhteisiin nyt, mitä tänne tapahtuu. Laitetaan toi tohon. Sitten otetaan täältä. Kiva, kun on oma parveke. Otetaan tollanen. Kohta pistetään kaasut uusio käyttöön. Kaasua. Katsotaas mitä tästä nyt sitten tulee. Keitin täältä näin. Tällainen keitin. Tässä on tällainen lukko, että se siinä pysyy. Sitten me tehdään niin, että me laitetaan tää tänne ja nyt me ilmeisesti vaan puristetaan. Nyt se muuten paineus sen tunti, että siihen tuli reikä. Nyt kokeillaan. Noin. Suhisee. No. Johan läks humisee hyvin. Katsokaa. Ihme juttu muuten, että mites kuumana tää nyt vittu oikeesti. Kyllä se siinä pohottaa. Voinko mä laittaa tän suoraan tähän päälle? Sehän pysyy nyt siinä. Sitten täällä on jotkut käyttöohjeetkin. Mä en tiedä kuinka kauan tää tässä pohottaa, mutta nythän me ollaan taas täällä ulkoilmassa. Nythän me ollaan ikään kuin me oltais tuolla Vilkoren. Tähän mä en ymmärrä tällaista tekstiä. Typ God Canning Devidevis. Stockholm. Onko tämä stockholmalainen? Thomas Nilsson on allekirjoittanut tän ja Eddie Johanssoni. Hienoja herroja varmaan ovat kaiken puolin. Tää on ihan... Nyt sitä testataan ekan kerran. Täällä on näköjää saatana käyttöohje. Mitenköhän kauan muuten kestää, että alkaa kiehua? Tähän... Ei jumalauta! Tähän... Vittu on jo tuli kuuma. Viedään toi pois ja
käydään hakee. Mihinköhän mä laittasin tän? Tän näin, että se sit saatana löytyy. Pitäisikö laittaa 2 purkkia hernaria? Laitetaan 2 purkkia hernaria saman tien menee porisemaan. Tulee hyvä. Katsotaan, onks meillä täällä... Meidän piti olla lusikoita täällä jossain. No, olaan niitä. Ei oo kuin näitä pieniä lusikoita, saatana. Onks tossa isompi? Tossa on isompi. Oho, se tipahti. Mennään sitten testaamaan, miten se toihan vastaa ulko-olosuhteita. Tää. Kattokaa, miten nopea on, saatana. Siis... Kohta se jo siinä kiehkuu. Höyryää jo. Katsotaan, onko tää kuinka tukeva, kohtalaisen tukeva on. Se laitetaan toi kaasupullo. Mitä sitä ei voi sitten enää irrottaa, että se on niinku pakko pitää siinä nytte. Se on pakko pitää siinä, koska muutenhan se kaasu lilluu siitä karkuun, mutta... Mä en siis nyt millään tavalla sensuroi tätä, enkä taida edes leikkailla tätä videota. Oho. Noin. Tää on jo kuulkaas kuuma. Se on tosta kohtaa jo niin kuuma, että siinä ei kärsi kättä pitää. Katsotaas tähän väliin, että mitä tässä lukee. Mitä tässä lukee? Priimus. Käyttöohje. Katso ennen asennosta tai että säädin on suljettu. Asennus on tehtävä ulkona, ei avotulen lähe. Kaasusäiliötä ei saa vaihtaa ennen kuin se on täysin tyhjä, koska säiliö on virtaa jäljellä oleva kaasu muussa tapauksessa ulos. No kyllä näin tapahtuu. Vain ulkokäyttöön. Siis ei tätä mukaan saa sisällä. Miksi vitussa? Suutin on oltava... Säiliön on oltava tyhjä, venttiilin on oltava kiinni, kaasun haju merkitsee vuotoa. Eli meillä täällä taloyhtiössä ilmeisesti sitten jossain vuotaa kaasua, kun haisee aina välillä. Tota joo, nyt me testataan tässä. On kyllä varmaan hirveästi näitä käyttöohjeita tartte. Vittu, kyllä tollasta saa nyt käyttää ilman mitään ohjeitakin. Mun mielestä... Kaasu on helvetin hyvä keksintö, kun noudatetaan niitä varovaisuuksia. Saako sitä kovemmalla? No se on melkein täysillä. Olkoon täysillä. Se muuten porisee siinä, näettekö sitä? Hyvin. Jo, melkein. Mennään tänne. Onkohan tää kuinka hyvin kiinni muuten tää? Tää saatanan parveke. Vähän hirvittää. Kai tää on tässä 30 vuotta pysynyt, niin kai se pysyy vieläkin. Nehän ruostuu ne saatanan tukipilarit. Onhan toikin jo tosta lähtenyt ruostumaan, mutta eihän kyllähän tää vielä kestää, mut siis noin. Tämä kun tästä humpsahtaa saatana alas, niin perseestä on saatana tää homma. Ei kai tää tästä mihinkään humpsahtele. Onhan niitä kyllä tippunut niitä parvekkeita pitkin tuolla. Lähtisiköhän se siitä? Lähtisiköhän se siitä nyt porisemaan? Otetaan taas välimaistumaan.
Eihän vieläkin. Katsotaan nyt, miten tää tässä kestää. Ei vittu, täällä kasvaa puu täällä välissä. Perkele. Millähän se pääsee se siemen muuten tänne lentoon? Onko siinä käynyt lintu sitten ja se on paskantanut ja siitä sitten on lähtenyt homma liukumaan. Mikähän toi muuten on tossa, toi raudanpätkä? Joo. Vittu, mä en muista mille satelliitille mä veivasin ton. Jonnekinhan mä sen veivasin. Mä en ihan kaikkea sieltä saanut. Olisiko tää ollut tavalliselle Astralle veivattu? Tavalliselle Astralle ja toinen on Astra kakkoselle. Tulisikohan sieltä Eutelsatilta muuten mitään? Mä ajattelin, että mä laitan ton pienen peilin sinne. Mites se nyt suhisee tolleen? Antaa sen nyt siinä poristamme. Kysy siitä. Katsotaan nyt, miten pitkään menee, että tää kiehuu. Kyllä se siinä kovasti lämpenee. Joo, ei kärsi kättä pitää. Näköjään juna menee. Antaa junan mennä. Täällä tuli vähän lunta äsken, mutta se oli ihan pientä sellaista. Tosi pientä. Tosi pientä oli. Katsotaan. Joko tää kiehuu. Hämmenne taas vähän tätä saatana tässä. Se pitäis nyt ihan oikeesti saa kiehumaan tää juttu. Tämähän lähtee liikkuvaa studioon, jos liikkuva studio vielä lähti liikkumaan. Tää lähtee saatana kyllä. Oikeasti matkaan ja maineeseen. Kyllä tää ihan hyvin pelittää. Melkein on kiehunut jo. Siinä on kuitenkin kattilallinen, täällä on aika kylmä ilma. Ei oo muuten, ei me kovin pitkään, että tää tässä kiehuu. Kohta kiehuu saatana meidän pöperä. Kerkeisinköhän mä tähän väliin suihkuun? Ei antaa pöperyn kiehua. Loppuun asti. No niin, näette, sitä alkaa jo kuplimaan. Koitetaan kädellä pitää. Joo, lämpöinen. Kuinka paljon sitä kaasua ihan oikeasti menee? Kyllähän tähän energiaa menee jonkun verran. Et nyt kun siellä on se kaasujuttu tuolla, niin toihan ei mikään niin kauhean iso oo. Niin kuinka kohan paljon sitä oikeasti tuossa menee? Nyt se jo vähän yrittää, näettekö siellä porskuttaa. Testaan tällaista keitiltä tosiaan. Mikä? Primus 2280. Onks täällä niinku suomen kielellä mitään tekstiä? Ei lue. Ei kun lukee. Primus Picnic Keitin. Keittää litran vettä noin 8 minuutissa. Polttimen tehon 5 tuntia yhdellä kaasupulolla. Eli siis aika riittosahan tää saatana silleen on. Kytketään 200 grammaa putaanikaasua sisältävän kyllä tää hyvä värkki on saatana. Ei voi muuta sanoa kuin, että hyvä keksintö tällainen laitos. Siellä se tuli kai palaa jossain. Siellä näkyy sininen liekki. Tuossa on toi sää, niin sitten, että saa säätää pienemmälle isommalle. Mutta lähtis nyt kiehumaan se. Tuossahan nyt luultavasti on enemmän kuin
Tuossa on nyt luultavasti on enemmän kuin litra. No niin, katsotaan mitä tässä nyt tulemaan pitää. Kiehu soppa, kiehu. Joo, kyllä se alkaa vähän lämpenee. Voi vittu, että tippuu. Hei vaan, ei se vielä osu tippuu. Heilutetaan nyt vähän sen sitten. Mä tarttisin tänne kyllä. Ei se vielä ole kuumaa. Lihalientä tai suolaa, mutta katsotaan mikä tästä tulee. Nyt testataan tää keikin nimittäin. Ja hyvältähän tää silleen niinku vaikuttaa, että onks tosta nyt koitetaan. Joo, kuuma alkaa ole. Kyllä se kohta kiehahtaa, ei mene kauan. Toivottavasti ennen 20 minuutin kohdalla alkaisi tuntumaan siltä, että soppa olisi valmista. Täällä syksyisissä olosuhteissa testataan tällaista priimuskeitintä. Voisi tähän kohtaan jo sanoa, että 5/5. Kyllä tää tuolla retkillä mailla ja mannuilla on niin vitun hyvä laitos, että 5/5 on tää laite. Kyllä siitä jo välisoppaa voisi ottaa, on se sen verran kuumaa. Mutta kattilan kansiahan mulle ei oikeesti oo, mutta enpä mä tiedä vittu tarviiks niitä. Heitetään toikin tosta pois. Vähän on tällaista edellisen ruoan jäämäänä jäänä. Ei se haittaa, ei se haittaa. Jokohan se kohta siitä iloksi muuttuisi. Kyllä se lämpenee siinä. Kyllä se siitä lämpenee. Heikottaa. Miks täällä on muuten joku maitopurkki? Eikö joku runkkari vie maitopurkki ja osaa vielä roskia? Vitun vittu. Hetkinen, mitäs tällekin on tapahtunut? Täällähän on lasiritti. Joku pahvi. Nää pitäis melkein tiivistellä tässä talveen kohti. Tääkin on vähän homeessa. Mä löin ruuvin tohon läpi, kun tää oli tää ikkuna tippunut. Tohon vois melkein laittaa jotain. Mä kun en osaa näitä puita, puujuttuja tehdä. Ei kai tällainen ovi on mahdottomuus tehdä, jos kuka sen vaan nyt osaa tehdä, niin on kai aika helppo tehdä. Luulisin. Mitenköhän tää on oikeesti tää parveke muuten kiinni täällä saatana seinässä? Toikin on tosta lohennut muuten. Mä jälkikäteen tähän tehty vai mistä on kysymys? Ettei vain tipahta. Onhan näitä tipahteltu. Parvekkeita. Tää on vielä vanhempi kuin 70-luvun juttu, että mun mielestä tää on 30-luvulla tai 40-luvulla tehty tää talo tähän. Mutta jos ajatellaan niin kuin tarkemmin tuota hommaa, niin tää on. Mikähän on talo? Ikä oikein on? 60 tai 70 vuotta. Niin nykyään kun jo noit 70-luvun, 80-luvun taloja puretaan, kun ne on homeisia.
Mä en ainakaan täällä ole. Kyllä tossa yksi. Homehörhö kävi väitti, että tossa on hometta, mutta vittu, jos ei meillä ole kosteutta täällä eikä missään näy mitään eikä haise, niin vittu mä sanon, että se on ihan paskan jauhantaa. Mut näitä on näitä ihmisiä, mitkä näkee sen homeen joka paikassa. Sitten yllättäen ne autoilee tuolla autoilla, Volvoilla ja sun muilla saatana, mitkä on jatkuvasti kosteina ja niissä kai muka sitten hometta. Mun mielestä nää homehysteerikot on sairaita ihmisiä kaiken kaikkiaan. Se on oikeasti eri asia, jos ihan oikeasti on satanut vettä sisään ja se on siis saanut vuodet muhiin, niin on varmasti hometta, mutta osa näistä kyllä on niin saatana mun mielestä, vittu. Ne vaan lennättää niitä omia asioita sen homeen varjolla eteenpäin. Ei tietenkään pidä yleistää totka juttua, mutta kyllä nämä saatanan asiantuntijat, mitä täällä on käynyt, niin nämä on ollut kyllä mun mielestä larkkujen vaikutuksen alasena kaikki järjestää. Ihan toisesta maailmasta ovat saatana. Miksi ei tää muuten lähde kiehumaan? Se yritti jo äsken kiehua, mutta nyt jostain syystä niin se niinku rauhoittuu. Se on täysin. Nythän tässä on mennyt jo 21 minuuttia. Onko se oikeesti nyt vittu, kun tuossa ei tuota kanttaa oo? En mä nyt vittis ihan tätä kantta laittaa tähän. Tää on vähän turha härski kansi tähän. Siinä on meidän tupakki. Tuhkalaari. Pitäis saada nyt se kiehumaan. Kyllä se kohta siinä kiehuukin, mutta... Ai ai. Kyllä se aika kuumaa jo alkaa olla. Tiesitte sitten muuten, että jos me oltais jossain vuorella, saatana korkealla vuorella, niin... Tää luultavasti kiehuisi jo. Ilman paine on sen verran pienempi. Tosin ilmakin on ohuempaa, että mä en tiedä sitten, riittäis tuohon palamisprosessiin sitten niin paljon happea taas. Niin kun hetkinen, palaako se pienemmässä paineessa paremmin? Palaa, mun mielestä. Joo. Mut toisaalta siellä on happea vähemmän, ilma on ohkaisempaa ja palaminenhan tarvii happea. Miten se sitten menee? Kohta kiehua. Ei me kauan. Johan tässä on puoli tuntia mennyt nyt. Ei me pitkään enää, kun meidän raikas ja ravitseva hernekeitto on valmista ja tässä ei ole tarvittu mitään saatanan aromipesää. Pasi Viherrahon aromipesä. Hyvältähän tämä alkaa näyttämään. Hyvältähän tämä alkaa näyttämään, joo. Testataan. Pasi Viherrahon soppaa. Kaasua. Kaasusoppaa, saatana. Koitas nyt siellä piristyä. Piristyä. Minkähän hintasta muuten kaasun lämmittäminen muuten? Jos toi maakaasuputki, tossa menee joku maakaasuputki. Niin paljonkohan siellä menee saatana sitä kaasua? Kun sehän olisi kai sellainen helppo tapa lämmittää kaasu. Tiiä, sitten se voi olla aika kallista. Aika kallista voi olla kyllä, mutta... Semmoinen tappaus. No jopas kestää muuten pitkään oikeesti tää.
kiehumisprosessi. Kuuma kun saatana tää on, ei siinä kärsi kättä enää pitää, mutta ei vaan kiehu vielä. No, koitas nyt hernekeittoa. Hernekeitto, sehän on hernekeitto. Siinähän lukee hernekeitto. Hernekeitto, perinteinen hernekeitto on siinä. Kyllä. Ravintoaineen saanti yhdestä annoksesta. Tää on Lidlin tuomaa hernekeittoa. Onkos täällä saumaukset kohdallansa? Onhan ne. Vieläköhän 80-luvun hernekeitto olisi kunnossa? Siellä oli siellä saatanan Nivalassa, kun me pyörittiin viime syksynä. Siellä muuten oli purkissa jotain jalostajan vanhaa hernekeittoa. Olisi oikeasti pitänyt ottaa se auki ja katsoa, että vieläkö sit saatana voi syödä. Se oli vittu jotain 80-luvun purkki. Mä tunnistin sen ihan heti, kun sitä mä joskus oikeasti ostelin silloinkin. Niin... Miksi tää vittu ei kiehu perkele? Joo, pitäshän tänne jumalauta kiehu. Onks täällä muka niin kylmä sitten jo, että ei kunnolla kiehu. Kyllä se vähän yrittää siinä niinku tolleen pyöriä, mutta ei se nyt vielä kyllä. Mun mielestä. Lähde siitä tulille silleen, niin kuin se lähtisi. Riittäisköhän toi muuten liikkuvastudion lämmittimeksi, jos sitä pitäisi perkele. Mitä ne lupas? Vittu, mä en enää muista, se lappu meni jo jonnekin. Kauan se kestää, saatana. Yhdellä saatana. 5 tuntia se kesti puhaltaa. Kalliishan se saatana tulee. Joo, 5 tuntia yhdellä. Kaasupullo. Mutta onkohan se sitten täysillä laskettu? Sehän riippuu sitten taas siitä, että missä asennossa toi. Nimittäin kyllähän tuolla liekkihän tuolla palaa ja kyllähän siitä kuumaa tulee jonkun verran. Että tuollainen pien parineliöö vittu, niin vois vaikka jopa lämmetä. Ai ai, mulla on lähtenyt vittu lautanen ruostumaan, niin mun näyttää tuolta ylhäältä. No, ehkä se kestää vielä saatana pitkän tovin. Ai, nytkö se kiehoo kohta? Kyllä siinä on höyryää siihen tyyliin. Kohta me saadaan tätä raikasta ja ravitsevaa hernekeittoa. Nam nam. Katsotaanpas nyt mitä tässä tulee. Mitä täällä tulee? Katsotaanpas mitä täällä vittu tulee, tuleman pitää. Kyllä se niin kuuma se tosta on, että siinä ei kärsi kättä pitää. Et se on silloin jotain 60-70 asteesta. Eikö se 60 vai 50, kun alkaa olla sellainen, mikä polttaa jo. Katsotaanpas nyt. Kyllä se 1.5 tunnin keikka on. Mitähän täällä on lämmintä? Tää ei ihan nollaa vielä oo, mutta jossain sellaisessa lämpötilassa mennään. Mitäs täällä nyt sitten tapahtuu? Kyllähän siellä kiva sininen liekki palaa. Onkohan tämä nyt sitä kaasun väärinkäyttöä, kun tänähän voisi käyttää muillakin tavoilla päihteenä. Tiedän tässä sellaisia henkilöitä, mitkä käyttää päihteenä näitä. Minä käytän näin. Minä poltan sitä tässä iloisesti lämmöksi, että minä saan ärtsoppaa. Kyllä. Mut hitto, kun tää nyt lähtis kiehuun nopeemmin. Se olisi kyllä kiva. Tosi mukava olis, kun se lähtis kiehumaan. Ois kyllä kiva. Meniks tässä nyt oikeesti 1.5 tuntia? Ainakin 28 minuuttia pyörii mittarissa, 45 sekuntia. Nytkö jo alkaisi kiehumaan? Se niin kuin nopeammin lämpeni tuolla alkutaipaleella, mutta nyt se niin kuin hidastuu, että se ei lähde kiehumaan ollenkaan. En tiedä mistä se johtuu. Saatana. Kiehuis nyt. Kiehu.
Lähtisikö se nyt siitä? Mitä täällä muuten tapahtuu? Miksi se muuten sammu, saatana? Miksi tää sammu? Häh? Onks tässä joku turvajuttu? Loppuks täältä muka kaasu jo? Onkohan täällä... Vittu, nyt mulla ei oo enää sitä tuutakaan täällä. Kuulitteks te muuten se sammu, saatana, ihan? Eikä tänne tippunut mitään se... Onks täällä joku kuumuusraja tai jotain? Kyllä se taas suhisee, mutta nyt pitäisi hakea se sytkäri. No, kyllä toi nyt on riittävän kuumaa tossa. Että... Eihän se mitään muuta kuin tuupa vaan siihen, saatana. Nyt siinä on hernekeittoa, saatana. Maistetaan. On se ihan kuumaakin vielä. Näin, meillä on raikas ja ravitseva hernekeitto nyt valmista. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja kun haluat laatua tuolla retkillä ja metsillä, niin otat tällainen riimuskeitin matkaan. Tämähän on nyt sitten tietysti niin vitu kuuma, saatana, että sitä ei voi vielä tuohon pahviin laittaa, mutta tälleen se hernekeitto valmistuu.